ulkona käydessäni tilannetta tarkistelemassa. Lahtelaiset lähtevät aivan kohta Viljasen pillin puhalluksen jälkeen liikkeelle ja näin tämä päivän peli käynnistyy jälleen tuonne keskialueelle. Ahdasta on, todella ahdasta siinä Jairilla. Aspegren pistää juoksupallon Jairille, nousee tuonne laitaan, pääseekö keskittämään siitä. Näin tuo keskityspallo sinne alueelle tulee ja pallo maalissa 1-0 taululle. Ilves siirtyy nopeasti tässä pelissä johtoon. 2 minuuttia oli juuri tullut täyteen ja tuo oli 3. minuutti, kun lähtee käyntiin lukemat taululla 1-0. Siinä oli kyllä todella nappisyökkäys Ilvekseltä ja pallo maalissa. Välille Jair tätä kulmaa antamaan, antaa se siitä taaksepäin. Aspegrenin keskityspallo ja puskupallo, mutta se nousee korkealle. Ranskalainen pistää pystyyn, tavoittelee siellä ylhäällä ollutta kuningasta, mutta hänelle saakka tuo pallo ei mennyt ja jälleen pääsee Ilves vauhdikkaasti nostamaan sitten tuota omaa hyökkäystään. Laukaus lähtee, mutta tällä kertaa menee kuitenkin. Vähän aikaa kesti tuo Aspegrenin avauksen kentälle saattaminen. Mettälä ei tuohon palloon sitä päässyt. Aspegren kuitenkin uudelleen ja näin lähtee Ilveksen hyökkäys ja tämä laukaus menee jälleen, mutta tällä kertaa se ottaa matkalla Kimmoketta ja näin lähdetään jälleen hyökkäystä nostamaan. Ampolta surkea syöttö siinä keskialueella ja näin pääsee Ilves nousemaan melkoista tälle ja tulematta. Mitä tekee Mettälä? Mettälä laukoo ja ei ole paha tuo veto lainkaan. Nousee juuri ja juuri siitä sitten yli maalin ja samassa tilanteessa sitten keltaista korttia näytettiin. Timi Lahtikin vielä siellä vuoden takaa. Tätä asennuri veto, mutta nousee reilun metrin keskeltä maalia yli ja maalipotku. Pelin lopettaa. Tässä tilanteessa, jos maali tulisi, niin se olisi kyllä melkoinen pukukoppi sellainen. Ja siellä se sitten muuten näyttää tulevankin. Onko se Viitikko, joka lataa pallon maaliin? Ja lahtelaiset tasoittavat pelin yhteen. Lisäaikaa käydään jo reilusti 2 minuuttia. Ja lukemat yhteen. Viitikko siellä maali edustalla ohjaamassa. Tilanteeseen Ilvekselle. Se annettiin sitten jo nopeasti. Ja näin Ilves heti välittömästi yrittämässä. Ja laukauskin nousee, mutta tällä kertaa sitten se nousee korkeuksiin. Ja näin se lähtee sinne 16 rajalle. Lahtelaispuolustus katkaisee. Kuninkaalta kuitenkin huono syöttö. Ja näin pääsee välittömästi sitten nousemaan jälleen Ilves vasta hyökkäykseen. Ja pusku tulee. Mutta tällä kertaa se nousee yli maalin. Ja tästä tilanteesta seurauksena on sitten ainoastaan maalipotku. Näin vielä kertaalleen tuo tilanne tuossa uudelleen. Jaha, kyllä siinä vaan puskua oikein käytettiin. Peteli. Ja siitä Tomasille taaksepäin. Aspegren aita pitkin tulee tuo syöttö ja sinne menee. Lukemat 2-1 Ilvekselle. 2-1 taululle. Maalin tekijänä Ilari Mettälä. Siitä maalin edustalta ohjaamassa näppärästi ja Ilves jälleen johtoon. Pelikello näyttää 57 minuuttia. Tässä vielä tilanne tulee uudelleen. Aspegren kääntää siitä laitaan, siitä syöttö maalille ja nopeasti välittömästi kääntää Ilari Mettälä pallon maaliin. Huono syöttö siihen väliin ja näin pääsee siihen Jair väliin. Kuningas juoksee kuitenkin pallon Jairin jaloista pois. Hakee pystysyötöllä, hän yritti hakea Arkivuota. Sen Ilves puolustus katkaisee. Tilanne kuitenkin edelleen jatkuu. Virta jatkaa laitaan. Asenu on pääsee laukomaan ja sieltä se monen kimmokkeen kautta menee loppujen lopuksi kulmapotkuksi. Se on lahtelaisten ensimmäinen kulma tänään.
sitten vähän erilainen kulmakuvio. Tässä tilanteessa ja pallo Ville ei mene sisään. Kolahta, oliko se pystytolppa, mikä siinä oli edessä vai yläriman, mutta siinä oli paikka Ilveksellä 3-1, mutta ei mene sisään. Tässä tulee kulma vielä uudelleen. Siitä se lähtee ja sitten tulee tuo pusku ja sinne se on aivan ristikkoon. Loppujen lopuksi tuo pusku menee. Kunhan pelasi koko ajan kyllä tuolla vasemmalla laidalla. Eninful Kuningas löytyy täältä laidasta. Kuningas välistä Ahdasta on Kuninkaalla. Ja loppujen lopuksi vapaa potku FC Lahdelle. Kahden pelaajan välistä oli hieman vaikea siinä tilanteessa päästä sitten nousemaan. Ja mitä tapahtuu tuolla alueella? Nyt meni kyllä aivan täysin ohitse tämä tilanne, kun seurasin tuota toista tilannetta. Dimitri Imbongo lähtee ulos. Kuitenkaan menee perille. Ilves katkaisee. Ja näin lähtee sitten tämä hyökkäys vauhdikkaasti käyntiin. Mäntynen kääntää maaliedustalle. Se menee toiseen sinne kulmaan. Mitä tekee Aspegren? Kääntää vielä keskelle, mutta ohjaus menee. Se menee vasemmalta ohi. Lähellä oli. Näin se tulee sinne maaliedustalle. Menee kuitenkin kauas tänne keskelle. Vetelin palautuspallo. Ja pusku vaikka on ja pallo on maalissa. Ilves siirtyy 3-1 johtoon. Siinä oli maalin tekijänä. Almeen tulee sieltä 3-1 ja pistää pallon maaliin. 80. minuutti täyttymässä. Mikael Almeen maalin tekijänä. Toinen maali tällä kaudella Almeenille. Ja näin Ilves johtaa tätä ottelua lukemilla 3-1. Tästä vielä tilannetta uudelleen. Tässä Vetelin keskityspallo tulee sinne ja Almeen pistää siitä puskien pallon sisään. Hieman ottaa pitkä rajaheitto sinne alueelle. Pallo pomppii ilmassa. Huti potkukin siellä jo tulee lahtelaisilla. Painetta haetaan uutta laukauspaikkaa. Ja loppujen lopuksi FC Lahdelle kulmapotku. Se on FC Lahden toinen kulma tänään. Viitalaiset maalia. Ja näin se on Pelli. Ihan täyttäneet 6 minuuttia. Ei lisää aikaa tähän otteluun tullut. Ilves voittaa. Nappaa 3 pistettä ja kuittaa tuon joukkueiden edellisen kohtaamisen.